Thank you.
I'm due, ladies and gentlemen. I speak English because this video is supposed to America, to my friends. But now in Finnish first. Yes, I know him because I played with him many years ago. Bad English. Anyway, nyt on se koittanut se hetki taas. Niin. Maanantaina. Tämä on kyllä hivenen poikkeustapaus, että se on toinen maanantai, mutta se on olosuhteiden pakosta. Meillä on traditio se, että se on ensimmäinen maanantai. Vuoden ensimmäinen maanantai. Jaetaan yhteisellä päätöksellä elämäntyö Oscar maininta ja palkinto. Ja luovutankin mikrofonin nyt herra Kauppiselle. Speak English to sir. Tuo äskeinen maininta johtuu Fenniasta. Siellä kun pojat soitti, niin sinne tuli yksi sellainen huonokuuloinen neekäri kaveri. Ja pojat sitten huonolla englannin kielellä kysyi, että do you like to be in Kotka Harbor? Yes, I know him, because I played with him for many years ago. Do you like Kotka girls? Yes, I know him very well, because I played with him many years ago. Se oli tämmöistä. Sen takia mä kalen englannin kieltä vähän sotkeen. Good evening, ladies and gentlemen. You are from USA? England? Britain? From where? Anyway, I try to speak some words in English. Hannu Halonen, he can very much better than me. Okay, welcome to our jam session, which will be here in Christina Hall the year every Monday. Good evening for everybody. Oikein mukavaa iltaa kaikille teille. Ja tänään on se ilta, kun tuo alun pitäen semmoinen leikki mielessä tehty, keksitty elämäntyö Oscar juttu keksittiin. Mutta kyllähän siinä ansioitakin kuuluu olla. Ja tämän vuoden elämäntyö Oscarin tulee saamaan Irmeli Mäkelä. Se on täällä tämmöisessä, kyllä sä saat apua ihan. Minkäs apua ei? Sen verran yleisemmin täytyy, ennen kuin tämä ojennetaan Impulle, niin mainit, että Impuhan aloitti. First flowers, please. Madame. Ne kukat on tuosta noin Pookista ostettu. Minä ajoin Haminasta tänne Piispan puutarhalle tullessa ja se oli suljettu. Yleensähän se on myöhään iltaan auki ja ajattelin vähän komeamman nipusta. Mutta siinä on kevään värit ja se on sydämellä ostettu. Kaikkihan te Irmeli hyvin tunnette ja sieltä kaukaa 59 hän oli iskelmäketju elokuvassa mukana. Heimo Häkkisen bändissä soitti ja sitten silloin jo Erik Lindströmille ja Irmelihän levytti aika lailla mukavia esimerkiksi Virran viemään, siitähän tuli sellainen iso hitti ja on hän liian vähän aikaa ja tyttö toinen oikealta ja niin edelleen ja Erikin kanssa sinne joudut vissiin vähän jazzmusiikin kanssa tekemisiin, että sulla tämä jazzpuoli toimii. Se on hieno homma. Ja myöhemmin Irmelillä sitten oli varsin laaja tuo klassisen musiikin
27 vuotta klassista. Siellä oli Carmenista mustalaisruhtinattareen ja mitäs muita? No onhan siellä vaikka mitä. Naamio Hulit ja Toska ja voi niitä niin paljon. Ja sitten, joo, hyvä kun sä ja tuota, Taikahuilussahan me oltiin silloin Marjotin kanssa ihan semmosia nuoria rouvia. Oltiin Taikahuilussa 71. Irvillä on kyllä ansioita ja toi jatstoukin sulta sujuu hyvin ja vuonna 1992 me yhdessä ajeltiin Leiskulla meripäivien aikana. Ne oli ne pitkät meripäivät ja oli suuret purjeleivät siellä siinä vuonna. Ja sitten me tehtiin telkkarihomma tuossa, oliko se vuosituhannen vaihteen tienoilla. Maikkarille tehtiin tuommoista ja kyllä tähän Irmerin touhuun riittää vaikka mitä. Joten olet ansainnut. Tässä on elämäntyö Oskar. Siinä on Oskar Petersonin kuva. Oi, ja tuota, ihana! Hannu Halonen on saanut Oskarilta nimmarin. Se on ihan aito, mutta tämä on kopio siitä alkuperäisestä. Ainoastaan tämä jämiporukka saa tietää, että tämä on kopio. Niitä on 10 kappaletta otettu ja vuosittain on nyt tarkoitus tämmöinen elämäntyö Oskar myöntää ja se on nyt sitten Irmeille annettu. Pidä hyvänä ja pistä seinälle se. Ja jossain vaiheessa ilta olisi kiva, jos laulaisit meille jonkun biisin. Irmeli Mäkelä ja Summertime.
gonna die. And the EBDCC, he's like some bee on the garden. And your ma is good looking. So hush, little baby, don't you cry. Baby, don't.